Nyt. Tervetuloa meidän uuteen Fortnite-videoon, koska kaikki haluaa lisää Fortnitea. No niin, nyt me ollaan täällä pelissä. Nois. Skull Trooperi. Mullakin on Skull Trooperi. Avulla kommentoikaa jotain skinejä, mitä voisin laittaa seuraavassa videossa. Jos mulla ei ole. Oho. Hei, eikö niin mulla ei aseita ollenkaan? Et! Kato. Hei, tuupa tähän. Tuupa tähän. Sin defaultti. Mitä nää teet? Mitä ton tekee? Okei, mihin me mennään? Voitto. Mennään tonne tietenkin, koska ei voitto saa ikinä päättää. Mä haluan päättää. No ei, liian myöhäistä. Me mennään jo tonne. Tai sitten me joko mennään vaaralliseen paikkaan tai turvalliseen. Me mennään tietenkin turvalliseen. Että saa tästä videosta mahdollisimman pitkä. Nyt sä kuvaat mua. Se on kivet. Voi! Okei. Mulla ei oo vaan niinku joku kahta kaveria. Terve! Tietenkin se on nopeampi, kun sulla on prätkä. Tää chesti on sitten mun. No, se on mun chesti. Pässi. No niin, se on ländännyt jo. Anna pilistäkin hyvää. Tämmönen. Come on. Ei edes näe mua. Paljonko sillä on HP:ta? Ja mulla on pommo, mutta toi ei kuole. Mennäänpä sitten lähemmäs. Niin nyt saatiin vähän lisää ammoja. Sitten tuolla äijällä on loputtomasti helttiä. No niin. Vihdoin. Mitä sä oot nyt teet? Anteeksi. Apua. Okei. Sniperi. Sillä voisi nipata jotakin sille. Voitko laitako äänet pois? Kiitos. Nyt minä saan todella hyvän assuareiden. Okei. Tuolla on ihminen. Joo, sillä ei ole jo hiiliäkin. Se on shieldia siis tarkoitin. Anteeksi jos sanoin väärin, niin se tuntuu jonkun mielestä pahalta. Tiesikö, että mä voin ihan täältä takaakin tulla? No niin, kiitos. Oho, meni väärin tämä. Se oli aika hyvä pelaa. Siis voisin sanoa juuri toisinpäin. Hei, tuolla niin... Oh, come on. Mä voisin vetää tää. Miksi mä kuulen outoja ääniä? Mua pevuttaa. No ei. Ei vaan. Mä kakkisin botilta avaimen, jos ei saa. Täällä on ollut aika pro buildit. Yksi seinä. Yes. Kattokaa tää, jos ette tiedä, niin kansi tehdä näin. Hei, mulla on 2 avainta jo. Mä luulen, että mulla ei oo. Mitä muuten täällä on? Voiko joku kertoa mulle? Täällä on nää paikat.
Hehe. Mä katson tuo ihminen, mutta eipä ollutkaan. Kato täydellisesti tähän. Mitäs täältä löytyy? Onko sä tosissas? Ollaan ihan kohta niin top 50 listalla. Mitä? Hei, mä saan taas uuden 3 sekan päästä. Joo. Mood Warrior. Mitä tää on? Moi. Täällä yleensä on paljon jätkiä. Hetkinen, täällä on ollut joku ja tappanut kaikki ne bossit ja semmoset. Ei mä voinut chestiä. No, mä lähden pois täältä. Oliko ennen? Tää jätkä jättänyt kaikki nää chestit tänne niinku auki. Aukastavaksi. Hei, mä otan muuten näitä, jos löytyy vending machine. No! Mitä? Heippa! Se oli tosi hyvä pelaamaan. Eikä sä vain chestiä. Oottelin vaan, että minä tulen. Ohjaati mua. Ja silläkin pitäisi meidän video. Eikö niin, mun pitää mennä vaikka tänne. Ei se, onko se bossi vielä tulee? Eikö se bossi on aika varmasti tapettu? Sitä veikkaan minä. Entä veikkaako Aatu sitä? Joo. Okei, mä en ehkä... No silti yhtä. Hei, häppä. Häp. Yllätys! Okei, ai, se on hyvä. Okei, siinä oli aika kovat luutit. Miten mä pääsin täältä alas? Vai joku kertoo, että miten pääsee kallilta alas? Oli siinä nyt jonkun verran hyvät asseet. Oh, come on. Mä otin hittiä siihen jätkeen, kun mä rikoin sitä lasia. Nyt se jätkä hyppäsi aika... Joo, se hyppäsi pois. Se on käynyt tuolla vitsi valttipaikassa. No, heippa. Enää sua muuten yksinkään jätä. Ollaan yhtä vielä, ettei tarvii olla yksin. Okei, tiedetäänkö kuka mihin se meni? Okei, se on tässä. Onko tää äijä vähän sen tyhmä? Mä tiesin, että mä voin ihan hyvin tehdä noin. Joo, se oli hyvä pelaama. Oho! Hänet vaan haluan. Se oli ihan sairaan hyvät asset ja ei edes käyttänyt se asseita minun. Vähänkö pikkainen idiootti. Sillä oli luuta, mutta en tarvi. Oho!
Ups. Apua. Mä en oo alueella mitenkään. Vois lähteä menemään alueelle päin, mutta käydäänpä ensin tässä näin. Jos löytyisi jotakin järkevää. No eipä löytyhä. Noniin. Tossa on joku raptori. Joo, raptori, sä voit painaa kuule muualle. Miksi sitä kuuluu tommonen ääni? Muistakaa, hän ei ole häkkäillyt, vaikka ei koskenut äsken näppäimistö ja liikkui. Ai näinkö? Niin. Hei, mua yritettiin snaipata tuolta. Oi! Mitä vittu? Onko kenelläkään mitään niinku ideaa, mistä tuo ihminen tuli? Se tuli niinku jostain. Paino perseeseen. Oi! Tuo on ihan liian hyvä aimi. Se aimi on tollanen. Mua yritetään snaipata. No niin, tää on video tässä. Laittakaa tätä. Joo, tää on video tässä. Hei hei!